Saaristoelämyksiä ympäri vuoden tarjoaa strandbo.fi. Leivo Jukka Strandbolta terve. Mulla on tässä Saaristomeren herkkuja, villisiikaa, houskarista ja Airiston merialueelta kuhaa. Tehdään niistä semmonen simppeli hyvä valkoviinillä höystetty kalanyytti, johon tulee lisukkeet samaan, eli rakennetaan koko maittava kalaateria yhdeltä istumalta. Mä aloitan tästä kuhasta. Se on hyvä, tuore, raikkaan oloinen fileenpätkä. Mä otan tämän kuhan sen nahattomaksi. Siinä on sen verran paksu nahka, että se ei tämmöisestä nyytistä välttämättä ole ihan täysin parhaimmillaan. Kuha meni nahattomaksi. Sitten mulla on tämä villisiikafilee, on komea filee. Mä poistan siitä tämän maharasvan ja leikkaan sen nahkoineen päivineen on kuhan seuraksi. Näin. Tässä vaiheessa me ei kalolle tehdä vielä mitään. Valmistellaan toi meidän nyytti. Siihen mä laitan, on jäänyt vähän eilisillan grillitouhuista nauvolaista varhaisperunaa. Mä leikkaan sen viipaleiksi. Tää on esikeitettyä. Tosiaan niin kuin mä sanoin, niin eilen illalla grillailtiin toisia tuotteita, niin hyötykäytetään nämä tänään. Sitten mulla on varhaisporkkanaa. Sille tehdään semmonen temppu, että mä lähden sitä viipaloimaan tämmöisiksi pitkiksi viipaleiksi. Ja tarkoituksena olisi, että mä kypsennän niitä pikkasen niin kuin suolan avulla. Ideana se on, tehdään tämmöistä ohutta julienne suikaletta, eli tulitikun muotoista pitkää tikkua. Eli tosiaan se esikypsennys suolan avulla on tämän juureksen kanssa se temppu, että me saadaan tää porkkana myös kypsymään siinä nyytissä samanaikaisesti noiden kalojen kanssa. Tämä suola lähtee sitä parissa minuutissa kypsentämään pehmeäksi, jolloin me myös huomioidaan sitten kalan maustamisessa tämä suola, joka tässä porkkanassa on, että emme laita sitä sitten kalalle niin hirvittävästi. Eli tämä homma menee ihan näin, että mä ripottelen tähän sormisuolaa, toki hieno kiteinen merisuolakin käy, ja hieron ne tässä keskenään ja jätän ne hetkeksi tohon odottaa. Mulla on varhaissipulia, käytetään tää naattipää sitten, niin siinä viimeistelyvaiheessa sipuli ihan reiluiksi renkaiksi. Toki tietenkin voi pilkkoa pieneksi. Mä tykkään sen, että se jää siinä nyytissä sitten tämmöiseksi niin kuin suutuntuma siihen mukaan. Eli ihan reilu sipulin mallista viipaletta. Niille sama homma. Kevyesti suolaa päälle, hierotaan ne hyvin keskenään ja parin minuutin kuluttua tästä alkaa tää solukko aukeamaan ja sipuli rupeaa kypsymään. Sen huomaa siinä sitten, kun siinä alkaa sipulin neste tulee ulos. Näin. Nyt mulla on villisiika, kuha, esikeitetty peruna, porkkana ja sipuli odottamassa. Ettei tää ihan tähän jää. Me grillataan sitten vielä annokseen lisukkeeksi niin fenkkoolia. Fenkkooli voi olla tämmönen noin sentin paksunen reilu siivu. Mä otan tuolta toisenpäin. Mä jätän tän kovan kannan tänne, pikkasen poistan sitä, mutta että tää edesauttaa tän fenkkoolin koossa pysymistä. Siitä tuli 2 mukavaa ja laitetaan siihen vielä vähän niin kuin kaupan päälle.
Näin meillä alkaa olla raaka-aineet kunnossa. Ruvetaan rakentamaan kalanyyttiä. Mulla on tämmöstä kuivaa valkoviiniä. Viinin merkillä sinänsä niin väliä ole, mutta kuiva toimii tämmöisen kalan kanssa mainiosti. No niin. Otetaan folionyytti. Mä olen tänne pohjalle taittanut leivinpaperin kaksinkerroin ja käärinyt sitten tämmöisen folioarkin sisään. Näitä voi esivalmistella sitten ennen kuin aloittaa tämän niin sanotun grillitouhun. Ja nyt me laitetaan sinne ahvenanmaalaista kirnuvoita. Tää on kans vähän makuasia, paljon sitä laittaa. Mä laitan sitä reilusti, koska se toimii myös tämän kalan kastikkeena. Ja pudotaan sinne vähän pistaasi suolaa mausteeksi pohjalle ja lähden tekemään tätä nyyttiä. Nämä esikypsennetyt perunat pistetään sinne ensimmäisenä, painellaan taas ne voihin. Nätti kukkamuoto. Tässä näkee hyvin jo tämän sipuli, että toi suola on lähtenyt sitä kypsentää. Sipulia sinne sekaan. Porkkana rupeaa olemaan pehmeä. Me ei laiteta porkkanaa sinne vielä tässä vaiheessa, vaan laitetaan nämä kuhafileepalat. Tämmöisiä reiluja annospaloja. Näihin mä ripotan kevyesti suolaa päälle. Mulla on sitruuna, se antaa kivan hapon. Laitetaan sitäkin, tätä voi myös toki jättää laittamatta. Ja nyt mä laitan nämä siikapalat tähän sillä, että niin lihapuoli tulee kuhaa vasten. Eli reilu annos tästä syö 2 henkeä vallan mainiosta. Ja porkkanat päälle. Niin kuin näkyy, että tää arkea porkkana on jo pehmennyt. Eli edesautettiin, saadaan näiden kalojen kanssa kypsymään. Ihan reilusti voi käyttää voimaa tässä painelussa sinne. Näin. Nyt on kalanyytti alkaa olla. Mä laitan sinne tilliämään sitä pilkon mitenkään, vaan ihan ronskia tillin oksia tuohon päälle. Se tuo siihen hauduttaa tässä mukavaa aromia. Ja lopuksi kruunuksi voita sitten oman maun mukaan päälle. Nyt me ruvetaan kärsimään tätä nyyttiä. Käännetään siitä siepeet vähän auki ja lievää voimaa käyttäen käännetään tää kannet vastakkain. Suljetaan se tosta näin aluksi. Sitten mä käännän toisen sauman täältä. Tällä ei väliä vielä tässä vaiheessa, jos tää kansi aukeaa. Mä suljen sen kyllä kohta. Mä olen lisännyt sinne vielä pilkan haudutuslientä eli valkoviiniä. Sinne menee noin 0,5 desiä valkoviiniä. Toki voi laittaa enemmänkin. Ja viimeisenä kruununa tänne, että me saadaan semmonen mukava makean ja suolaisen liitto. Mä lorautan sinne pienen viimeistelyaromin. Mulla on tässä tyrnisiirappia. Se antaa sinne erinomaisen
säväyksen. No niin, nyt suljetaan tää nyytti. Se ei tarvii ihan tiukkaa, että se ei haittaa, jos tuolta grillistä ollessa niin höyryä tulee ulos, että se oman kertoo sitten kokillekin, että siellä on tapahtumia nyytin sisällä. Näin. Tämmöisen nyytin, mistä on aika reilusti kalaa, tää on nyt 2 hengen annos, niin tää ottaa kuumasta grillistä, jos on 200 astetta, niin 15-20 minuuttia. Kannattaa sen 15 minuutin kuluttua käydä vähän kurkkaamassa ja katsomassa, että mikä vaihe on meneillä. Näin. Ja hansi auki. Nyytti uuniin ja odotellaan tää vartin verran. No niin, nyt on vartti kulunut ja katsotaan meidän kalanyyttiä ja grillataan nämä fenkkoolit siihen lisukkeeksi vielä. Hansi auki ja purkataan tänne kaloja ja niin kuin ounastelinkin, niin hyvältä näyttää. Mä nostan nää kalanyytin tästä tonne grillin ylätasolle ja annan sen olla siellä ihan rauhassa. Pieni temppu tehdään fenkkoolille. Laitetaan tästä vähän hyvää oliiviöljyä fenkkoolin pintaan. Se tuo siihen makua sekä sitten niin saadaan tuossa grillatessa siihen pieni rasva pinta mukaan. Näin. Sormisuola ja ritilälle. Fenkkooli ei tarvi grillaatua tuossa kuin noin minuutin verran puoli. Eli homma on kutakuinkin nopeaa. Kalanyytin mä nostan täältä jo odottelee ja suljen ton grillin kannen, niin fenkkooli muhii siellä ihan itsestään ja avataan nyytti. Näyttää todella hyvältä ja mehukkaalta. Tossa mä laitoin nuo perunat tänne mukaan. Toki tietenkin varhaisperunat keitettynä lisukkeena erikseen tarjottuna on vallan mainio lisäke sellaisenakin, mutta tällä tavalla saadaan tää ateria syntymään niin sanotusti kaikki kerralla. Ja nyt kun ruokailijana on tänään leivon itse, niin tää 2 hengen annos uppoo tällä kertaa niin 1 henkilölle. Näin nyyttiä avataan pikkasen ja käytännössä katsoen annos on valmis. Mä lisään siihen nyt, niin kuin tuossa alussa oli puhetta, niin näitä lökisipuli-varsia. Niitä ei kannata tonne haudutusvaiheesta laittaa. Tää lehtivihreä häviää silloin niistä ja sipulista tulee epämiellyttävän näköinen ja se on semmoista pehmeitä muhjua. Tässä on mukava suutuntuma silloin mukana. Kannattaa näitä käyttää näitä kesän vihanneksia, juureksia mahdollisimman paljon. Ne on nyt kesäaikana mautaan parhaimmillaan. Mä lisään siihen vielä tämmöstä hernekasvien papujen sukulaista valkolupiniversoa. Se tuo siihen semmoista mukavaa herneen makua, mikä toimii ton vaalean kalan kanssa. Ja laitetaan siihen vielä pieni siivu sitruunaa. Voi puristaa siitä vähän happoja sitten sekaan. Ihan vinkkinä tämmönen sitruunabiitti grillattuna toiselta puolelta. Tähän tulee semmonen karamellisoitunut pinta, jolloin tää sitruunahappo vähän pehmenee ja sitruunan hedelmäsokerit tulee pintaan. Tää maku muuttuu aika mukavaksi silloin. Näin. Mulla on täällä tämmöstä jogurttikastiketta. Mä nostan tän jogurttikastikkeen siihen. Tätä voi sitten vielä halutessaan lisätä
tässä jogurttikastikkeessa on sitruunamehua, pikkasen hunajaa sekä tilliä. Mutta se ei ole välttämätön. Täällä on hyvä valkoviini voikastike pohjalla. Nyt on aika kääntää fenkkolit. Fenkkolit on mukavasti paahtunut. Näihin saa tulla tämmönen kunnon tillipinta. Odotetaan hetki ja nostetaan fenkkolit. Tämmöistä tummaa paahtunutta pintaa ei kannata aristella, se tuo siihen oman grillatun aromiinsa. Ja nyt musta tuntuu, että tämmönen yksi fenkkooli, mä laitan tuon toisen siitäkin siihen, niin vaikuttaa niin kuin, että annos olisi niin kuin selvä. Mä en malta olla laittamatta jogurttikastiketta se tuohon päälle vielä, niin nyt on mehevä, mukava tillisiika kuha-annos lisukkeineen valmis. Ei muuta kuin nautiskelemaan. Kokoukset, juhlat, risteilyt, elämykset ja saaristoherkut vuosikymmenten kokemuksella tarjoaa strandbo.fi.